niin, tässä on meidän juna. Lähdetään kohti Lappeenrantaa viemään hakemusta. Tämäkin on jännä, että pitää hakea jotain, joka olisi oikeasti ilmoitusluontoinen asia. Vapaa valinta. No. Katsotaan, miten tää systeemi lähtee tästä etenemään. Lappeenrannassa ollaan ja matka jatkuu kohti Pormestarin katu 1, josta löytyy maahanmuuttovirasto. Siellä asiointi on varmaan suhteellisen nopea ja ripeä, koska kysymyksessä on hyvin yksiselitteinen asia. Paperit tiputetaan ja matka jatkuu, sen kummempia selittelyitä. Jokaisella ihmisellä on oikeus kansalaisuuteen, kuten YK:n ihmisoikeusjulistuksen 15. artiklassa todetaan. Näin ollen jokaisella ihmisellä on myös oikeus kansalaisuudettomuuteen. Tähän oikeuteen vedoten pyydän teitä kohteliaimmin vapauttamaan minut Suomen kansalaisuudesta. Mikäli minua ei vapauteta Suomen kansalaisuudesta tämän hakemuksen perusteella, tulee Suomen valtion osoittaa minulle ne perusteet, joiden nojalla se katsoo omistavansa minut ihmisenä ja omistavansa minun kokemukseni elämästä. Katson tälleen, että minut on asetettu orjan asemaan. No. Tossa. Noin, hakemus on vireillä. Siitä saman tien, kun ei maksa tätä maksua, niin siitä tietysti tulee heti lisäselvityspyyntö ja sekin on nyt sitten jätetty paikan päälle. Katsotaan, miten tää tästä etenee. Tänään meillä on Hiisipanimon ohto. Dark Lager 6%. Mitään sanomaton vielä tässä vaiheessa, koska ei ole vielä päästy kyseistä tuotetta maistamaan eikä ole aiemmin maistettu. Pohjakondis on suhteellisen rapsakka, joten komsi komsaa. Kohtalo kun kontiolla koittaa kääntyy kalliolla. Ohto vanha hongan suojas päättää juomansa pois juoda. Mä tykkään siitä, että Hiisipanimon henkilöt nykytermejä käyttäen huolehtii siitä, että näissä on runollisuutta mukana. Jon Becks Lageria Germanista. Eli Saksasta. Perkele mä oon päässyt.
No. Ohto on karupilager. Se koostuu tummasta ja pahteisesta maltaisuudesta, reilusta, humalan katkerosta sekä ohtoisesta olemuksesta. Nauti ohtosi eli siellä suluissa R eli rohtosi hieman jääkaappia lämpimämpänä 10-12. Haukotin kaverina kuivalihaa tai metsäsieniä. Kuuntele Greasy Bear Sleeping Ute. Aivan perkele, no. Missä se on toi lukko? Oletteko ikinä huomannut, että kännissä kaikki on kateissa? Shottilase. Eiköhän me sillä saada tää pullo auki. Otetaan tosta noin. Eikö lähde? No kokeillaan näinpä. Lähti. Noin. Periaatteessa kaikella saa pullon auki. Yritätkö variittaa? Tällä kertaa se oli shottilasi. Ja shottilasiin ei myöskään tullut minkäännäköistä damagea. Joten asiat on järjestettävissä. Tässä on jopa vähän semmoista tumman porterin tuoksua. Mitäs meidän mikrofoni? Onko se ollut ihan... Pistääkö mikrofoni vaan? Tämähän on ihan hatkuttu läpimärkeä. Kuulostaako nyt paremmalta? Ai, pitäisikö näistä asioista pitää huoli? No, elämä on kippis. Pistetäänkö soimaan se... mikäs vittu, Sleeping Ute? Pistetään soimaan. Kun tässä nyt on tää... niin sellaista läpykkä. Greasy Beer. Live. Perkele. No niin, maistu.
helvetin muissa kännissä on aina kiva olla, mutta siinä on myös tiettyjä juttuja, jotka niin kun alkaa toteutumaan siinä juurin myötä. Ja se on esimerkiksi kaikennäköinen saatan koheltaminen. Siis sä teet asioita ja ne menee ihan päin helvettiin. Yksinkertaisesti sä et osu sinne minne pitää ja niin poispäin. Siitä se on elämä juurissa. Tää on pahteinen. Silti laagermaisen raikas. Vähän kahvinen. Aika kivan makuinen. Hiisipanimo ei ole kyllä koskaan pettänyt. Sillä on aina joku ässä hihassa ja se ässä on aina vakuuttanut mut. Niin kuin tässäkin tapauksessa. Tää on maukas, täyteläinen ja silti tasapainoinen. Se on hallinnassa. Mä dikkaan siitä, että niin kun juomat on hallinnassa. 6%, tumma laageri. Hallinnassa oleva. Sen lisäksi mä dikkaan siitä, että jengi heittää muussa suositukset. Ainut mitä mä sanoisin hiisipanimolle, niin heittäkää vielä ruokasuositukset tänne perään, koska ruoan kanssa olutta myös nautitaan. Toki hyvin paljon myös musiikin kanssa, mutta hyvin paljon myös ruoan kanssa. Olkaa edelläkävijöitä ja heittäkää sekä musiikki että ruokasuositukset. Te pystytte siihen. Hyvä biisi. Ehkä se jollain tavalla tuki tätä kyseistä olutta. Jotenkin tämä kuvitus, mitä tässä on, niin vastaa aika hyvin sitä totuutta, mitä tämä sisältää. Tässä on ulvova karhu. Metsässä ulvova karhu, joka, no kattokaa itse.
jostain. No ostakaa pullo ja miettikää mitä se sisältää. Täällä on, että tää sopii pataruokien ja hirviruokien ja makkaran kanssa. Joo. Onhan meillä makkaraa. Tosin kylmää. Mutta ei tässä pullossakaan ole määritelty, että pitääkö se makkara olla kylmää vai kuumaa. Olkaa tarkkoja. Kieltämättä sopii aika hyvin bulkin makkaran kanssa. Joku tämmönen peruspoltto, mitä juopolla on vara ostaa. Just. Itse asiassa aika hyvin tukee sitä. Enemmän tässä on otsua kuin näissä satana transotsuissa, mitä Koffi tarjoaa. Kun nää laittaa otson kuva tänne, niin siinä on oikeasti luonnetta. Te puupäät, kun laitatte otson kuvan jonnekin Sinebry-Koffilla. Mä olen teillä ollut töissä. Sanon sen ääneen vielä. Silloin ei ollut tämmöistä kulttuuria. Silloin mäkin dikkasin karhusta. Nää kun laittaa karhun kuvan, niin siinä on erilainen fiilis. Erilainen fiilis kuin teillä. Teidän juoma sateenkaarikarhu ei ole karhu. Ja nyt mä puhun pelkästään Koffille. Sen sijaan Hiisipanimon karhu, eli ohto, on enemmän karhu. Enemmän karhu kuin mikään teidän karhuista. Neljä 4,5/5. Ohto. 6%.